pari askelta, niin tulee portaat. Nyt portaat ylös. Ja toinen, kolmas. Neljäs, viides, kuudes. Nyt aloitetasolla. Sitten eteenpäin. Ei voi olla muuten. Ei voi. Nyt tiedän mitä on. Etkä tiedä. Mennäpä. Tiedän. Mennä vähän vielä eteenpäin. Pappa tietää oven äänestä. No niin. Oven ääni paljasti. Oven ääni paljasti. Vielä yksi askel. Siihen. Oven ääni paljasti. Nyt seis. Ei oo totta. Joko paljastetaan. Mieti. Haluatko nää katsoa? Mennään vielä vähän eteenpäin. Tänne. Miten sä voit arvata, missä on? Mie arvas kyllä, mie Mä tämän. yritin mutkien kautta aina. No mie huomasin, että sä koitit mutkit. Mennäänkö vielä eteenpäin? Tai mihin minun pitää mennä? Seisoo siinä. 1, 2, 3. Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Paljon onnea!